Royce Bale, upgraded Auba, oh my days, mikä joukki. Se on Lionel Cruz itseasiassa, mutta fuck. Aika hieno jengi. Naldo, Rodri, vitsi mikä joukki. Come on, nyt tarvitaan voittaa. Harraste höntsä paskaa. Eikä tee maali. Miksi ei tee maali? Millas vauvaa me heitetään tonne? Tollanen on. Näyttää aika hyvältä toi. Katso mikä maali. Katso mikä maali. Eikä niin. Come on. Miten te siis oikeesti? Mä en tajua miten näin tein maali tosta. Eikä puoleenko siinä takana. 1-0 johto. Tuolla yhden puoleen päässä sitten noustaan ykköstimari eka kerran tässä FIFA-sukamista. Hyökkäys on uusi puolustus. Se on niinku tämän pelin teema nyt. Nyt vaan hyökätään niin paljon, että tehdään joku 3 maalia. Ei kelle? Mitä? Ei, mä yritin Roissille laittaa he... Come on, nyt. Mikä sä oot? Pereira, nyt. Tee se maali. Ei. Hei, vapari. Jes vapari, nyt. Meillä on se pelillä, eikö se ole 21-45? Marko Royce. Tää on liian lähe, mä en uskalla tästä, että mun on pakko heittää tällainen. Nyt jätkä, nyt me ollaan niinku näin lähellä, me ollaan näin lähellä, että me voittaa tää. Me noustaan ykköstilaan ihan oikeesti. Nyt se matka loppuu. 15 minuuttia peliaikaa. Nyt mun on pakko voittaa tää peli. Come on. Se oli lähellä, se oli erittäin lähellä. Okei, se oli huono, se oli erittäin huono. Kato! Miten sä Marko Royce teet tosta maalin? Oottakaa. Nyt päästiin ykköstivariin. Katsokaa Marko Royce, yes. Ykköstivari on meidän. Yeah, kauan, nyt on hyvä fiilis oikeesti. Tätä mä oon hakenut ihan sikakauan nyt. Kyllä. Nyt on hyvä fiilis, kun herkkä hetki, nyt on nimenomaan. Tää pitää laittaa jälkeen. Tää laittaa jälkeen YouTube varmaan tästä koostetta jotain. Kyllä. Parhaat palat ja näkyy tästä teille tausta. No tosiaan ykkösdivari title on vielä seuraava, mutta tosiaan nyt ollaan ykkösdivari noustu ja... Katsokaa miten lähellä toikin totti. Ihan saakeli lähellä. Tässä on hyvin alkaa aika tulee mukavia, kun vastaan meni muut jaa. Kyllä. Tällä joukkueella. Bling bling, money. Nyt voi tehdä tälleen vai? Että raha vaan. Nyt on niin paljon rahaa. Title ei kyllä tullut, mutta 5 voittoa, 4 tasuria ja 1 häviö. Se meni aika putkeen. Pienellä hieno säädön oltais voittu koko paska.